Two Green Stuff Sensei, melkein unohdin, että elämässä tärkeintä on endgame. Jopa muinainen Egypti on nykyisin enkryptattu ja bitti avaruus kaatuu päälle. Jos en nyt satu olemaan koodauksessa yhtä hyvä kuin toi toinen, herään aivojani alkeellisesti preparoiden. En kirjoita mun laineja Google Docsissa, kirjoitan ne mustalle valkokankaalle paradoksissa. On selvästi liikaa höyryys, kun näen valve uniassa. Suonissani virtaa vasta jäähdytysnesteestä paleltunia. Skannaan QR-koodin, joka vie mut tietoisuuteen. En näe valoa, näen ainoastaan uveen. Juicy drop up, silmätippa, valkuaiset sinisiksi. Otuus riftiin, paska futurinen rapreka simulaatio nimeltään Bigirix. Mitä tiedät tulevaisuuden iskurepliikeistä, kaveri? Kaikki voipaan paholaiseen, Kristus tepsii veistä paremmin. Vältä nestemäiset öljyt ja kierrä kilsa päästä ABC sydänpysäryksen taktiikalla. Lakkata verenkierron päästä ranteeseen, tarpeeseen tulisi nyt onnistunut defibrillaatio, mut ei vale lääkäriltä, jolla on vaan medikin naamio. Helsinki saario, kun sulla on nahpa, jäätiköt vain vahvat, selviytyvät johtoon nousevat. Appa, päälliköt, päänitsöt, mullarskandaalit, liha murekeeksi muuntavat. Kun maapallo käy liian ahtaaksi, muistakaa opetella kuuntavat. En ole tehnyt mitään väärää. Mustataan toiset, tutkitte mua pintaa syvemmältä. Löysitte mustavalloiset, mustavalkoiset valokuvat patoutuvat takaraivoon tiiviksi massaksi. Menetettiin jo maapallon reptiliaaneille, eli paskat siit. En ole tehnyt mitään väärää. Mustataan toiset, tutkitte mua pintaa syvemmältä. Löysitte mustavalloiset, mustavalkoiset valokuvat patoutuvat takaraivoon tiiviksi massaksi. Menetettiin jo maapallon reptiliaaneille, eli paskat siit. Elän tarhateoriaa, sua avaruudesta käsin tarkkaillaan. Enää harva melodia, sua saa neon häkistä karkaamaan. Dementoituneen deterministin desinfioitu deodorantti. Kyborgilehmät lentää ja on nimeltäni pseudoantti. Tuntutu oisin syönyt tätä synteettistä sakkaa jo aikaisemmin. Kyseessä on kai EKD ja VU. Laatikkoon saatiin kissa, mukana jotain radioaktiivista. Oletettavasti arvot on koe kappale. Emme on dellannu 2K16. En tiedä vieläkään mitään fuusioista. Päässä soi kuitenkin ydinfuusio jatsia. Eikä ole vielä kyllin muusikomassia. R.I.P. Rio de Janeiro ja Juno Jupiteri. Hypoteesi nyt proteesiksi. Väärin kuvitteli. En ole tehnyt mitään väärää. Mustataan toiset, tutkitte mua pintaa syvemmältä. Löysitte mustavalloiset, mustavalkoiset valokuvat patoutuvat takaraivoon tiiviksi massaksi. Menetetti on maapallon reptiliaaneille, eli paskat siit. En ole tehnyt mitään väärää. Mustataan toiset, tutkitte mua pintaa syvemmältä. Löysitte mustavalloiset, mustavalkoiset valokuvat patoutuvat takaraivoon tiiviksi massaksi. Menetetti on maapallon reptiliaaneille, eli paskat siit.